Tässä mä tuun esittämään teille kyselyn väitekysymyksiä ja sitä, miten viljelijät vastasi näihin väitekysymyksiin. Ensimmäisenä väittämänä oli, tiedän hyvin, miten maatilan hiilensidontaa voidaan kasvattaa. Vastaukset on jonkun verran jakaantuneita tähän väitekysymykseen. Reilu puolet vastaajista oli täysin tai jokseenkin samaa mieltä väittämän kanssa. Neljännes ei osannut ottaa kantaa väittämään ja vajaa viidennes vastaajista oli jokseenkin tai täysin eri mieltä väittämän kanssa. Eli tämän perusteella eli puolet vastaajista kokee ainakin jollain tasolla tietävänsä, miten maatilan hiilensidontaa voidaan kasvattaa, mutta aika iso osa vastaajista kokee asian suhteen epävarmuutta. Kyselyn toisena väittämänä oli, olen kiinnostunut tietämään lisää maatilan hiilensidontaa lisäävistä ja kasvihuonekaasuja vähentävistä toimenpiteistä. Suurin osa vastaajista on kiinnostuneita aiheesta, sillä yli 80% on täysin tai jokseenkin samaa mieltä väittämän kanssa. Ja vastausten jakaantuminen tällä tavalla kertoo, että ilmastonmuutokseen liittyville hankkeille on kysyntää ja kiinnostusta. Kyselyn kolmantena väittämänä oli kykenen vaikuttamaan ilmastonmuutoksen hillintään maatilallani. 14% vastaajista on täysin samaa mieltä väittämän kanssa, 51% jokseenkin samaa mieltä. Vajaa kolmannes ei osannut ottaa kantaa väittämään, 6% on jokseenkin eri mieltä ja 1% vastaajista täysin eri mieltä. Eli suurin osa vastaajista kokee ainakin jollain tasolla kykenevänsä vaikuttamaan ilmastonmuutoksen hillintään tilalla tehtävien toimenpiteiden avulla, mutta tässäkin esiintyy jonkun verran epävarmuutta, sillä melkein kolmannes ei osannut ottaa väitekysymykseen kantaa. Neljäntenä väitekysymyksenä oli, pidän tärkeänä maatilani sopeutumista ilmastonmuutokseen. Moni vastaajista pitää ilmastonmuutoksen sopeutumista tärkeänä, sillä 86% vastasi olevansa täysin tai jokseenkin samaa mieltä väittämän kanssa. Ja kukaan vastaajista ei ollut täysin eri mieltä väittämän kanssa. Me kysyttiin myös viljelijöiltä, oletko kiinnostunut käyttämään hiililaskuria tilasi hiilijalanjäljen arvioimiseen. 78% vastaajista kertoi, että hiililaskurien käyttäminen kiinnostaa ja 22% vastasi, että hiililaskurit eivät kiinnosta. Ja ne, ketkä vastasi olevansa kiinnostuneita hiililaskureista, niin osa heistä kertoi, että hiililaskurit kiinnostaa, jos niitä on helppo käyttää tai niiden käyttämisestä maksetaan. Ja osa koki myös, että sidotun hiilen määrä pitää pystyä myös todentamaan. Puolestaan ne viljelijät, joita hiililaskurien käyttäminen ei kiinnosta, niin osa heistä kertoi, että he kokevat, ettei hiililaskurit ole ajan tasalla tai hiililaskurien käyttäminen ei kiinnosta, koska niistä ei saa rahallista korvausta. Ja sitten me kysyttiin kyselyssä viljelijöiltä myös, kuinka paljon kaipaat tietoa uuden maatalouden ohjelmakauden uusista tukimuodoista. Kyselyn vastanneita viljelijöitä aihe kiinnostaa todella paljon, sillä 67% ilmoitti kaipaavansa tietoa aiheesta erittäin paljon ja 32% jonkin verran. Ja tähän loppuun mä olen koonnut, että millaisia toiveita viljelijöillä on hankkeen suhteen. Hankkeelta toivotaan, että se tuo viljelijöiden osaamista esille ja kuinka monella tilalla on tehty jo pitkään ilmastoviisaita toimenpiteitä. Ja nämä kaksi kyselyvastausta, mitkä mä olen tähän kirjoittanut ylös, kiteyttää aika hyvin monen kyselyyn vastanneen viljelijän ajatuksia. Kunnon pöhinä päälle ja roimasti julkisuutta sille, että me viljelijät oikeasti teemme hommia omalla kohdallamme tämän asian eteen. Panostettava julkiseen kuvaan, siihen kuinka osaava viljelijä on.
Ja eräs vastaaja näki tärkeänä, että myös viljelijät osaavat itse hissipuheen tapaan tuoda osaamistaan esille ja kertoa, mitä he tekevät hiilensidonnan lisäämisen ja ilmastonmuutoksen hillinnän eteen. Tutkimustiedon vieminen käytäntöön nähdään tärkeänä ja yliopistoja toivotaan mukaan keskusteluun. Ilmastonmuutosta koskevan keskustelun ja viestinnän halutaan olla asiallista, rakentavaa, kannustavaa ja tieteeseen perustuvaa. Nykyistä keskustelua monet kyselyvastanneista viljelijöistä luonnehtii syyllistäväksi, mustavalkoiseksi, ahdistavaksi, asiattomaksi ja poliittissävytteiseksi. Ja moni ilmoitti kokemansa, että mediassa haetaan liikaa vastakkainasettelua eri tahojen välille. Mun mielestä yksi kysely vastannut viljelijä tiivisti aika hyvin kirjoittamalla näin. Hyvien menetelmien esiin nostamista, positiivista keskustelua eikä vain syyttelyä. Hankkeen toivotaan tuovan nykyistä paremmin esille, kuinka maataloudella voi olla ilmastonmuutosta hillitsevä rooli. Joidenkin vastaajien mielestä maatalouden merkitystä kasvihuonekaasujen päästölähteenä mediassa liioitellaan ja kykyä sitoa hiiltä aliarvioidaan. Toisaalta vastaajat haluaa laajan yleisön ymmärtävän myös, ettei ruoantuotanto voi olla täysin päästötöntä.